Jag älskar dig. Halusit sä olla mun pöydä? Oikein hyvää iltaa, hyvät katsojat! Tervetuloa Haluatko naimisiin Lissun kanssa kilpailuun. Ja niille, jotka ei tiedä, niin Lissuhan on tunnetusti minä. Meillä on täällä tänään studiossa semifinaalissa Kake ja Pena. Ja saa nähdä, kumpi heistä voittaa. Aloitetaan Kake sinusta. Noniin. Minkä kustannusosakeyhtiön voimakas taustavaikuttaja on Reenpään suku? Reenpään suku. Moran kanssa niin pohdittiin kerran jossain saunan lauteella, mistä se niiden firman nimi tuli. Se muisti sen. Reenmanin Mara sanoi heti, että sen isä oli isoisä, mikä oli vielä niin tähti taivasta. Otava! Oikein. Aiheuttaako kretinismi hiusten lähtö kääpiökasvuisuutta vai ummetusta? No, ummetusta. Väärin. Yhdysvaltalainen Kenneth Cooper kehitti tunnetun liikuntatestin, mikä hän oli ammatillaan. 12 minuutin juoksu. Se on lääkäri. Hyvä, hyvä. Kuinka suuri sinun osuutesi on Suomen valtionvelasta? $17 701 ja 71 senttiä. Missä kaupungissa sijaitsee Haapamäen höyryveturipuisto? Haapavedellä. Montako pylvästä on eduskuntatalon julkisivu? 14. Ei oo. 13. On 4. Sodassa 14. Pariton luku kyllä. Sulla alkumiskulma mä otin viime kesänä mun kameralla. Joo, mutta siihen on rakennettu vielä 2 tolppaa sodan jälkeen, koska ne kaatu sitä osaa. Ei, jos me viime kesänä otan se kuva, niin siinä ei oo. Ei, tää ei pidä paikkaansa, toi ei tiedä tota. Ei, se on hyvä. Ei ole. Peräyössä naisia salista. No niin jätket, tässä on teidän tilaisuus näyttää kumpi teistä oikeesti haluaa mut. Penassa sait nyt uuden tilaisuuden, joten näytä miten paljon sä mua rakastat. Kake, mä tiedän miten paljon sä haluat mua, joten näytä kuinka paljon voimaa sulla on. Se yliformi.
paskasofta.